Ootas vähän. Et. No niin. No niin. Mä laitan ajan päälle sit kun... Toinen otto, kun Artsa suorittaa vetoansa kiikun lähteellä. 5 minuuttia. Mene. Kaula asti. Sinne syvä. Mene. Ei oo niin paha. Kello lähtee heti kun kaulaa asti. No niin. No sinne nyt, mekin uitiin siellä. Ei, elää tule ylös, se tuntuu pahemmalta. No niin, mene, ota se keppi siitä. Sinne siitä. No niin. Mene. Ei kun menet oikeesti sinne, perkele. No mene nyt. Mene. No pakkohan sinun mennä. Menet nyt ainakin mulahtamaan siellä. Vittu, yrität nyt. Me mentiin ilman. No niin, sinne. Mene. No. Nyt menet istumaan siihen. Menet istumaan siihen. Hei, sun on pakko vittu edes kastautua. Perkele, jalkoihin asti menee. Me oltiin siellä muuten. Mene nyt. No niin, nyt oot siellä. Istut sinne, kunnolla. Istut, perkele. Istut sinne. Mene. No. Istu. Aika vittu. No niin, aika lähtee. Mene. Pakko sun on, sä et ollut vittu edes sekuntia siellä. Mene. Ja perkele. Mene nyt sinne. Mene. Oot nyt vittu vähän aikaa siellä. Sä oot vittu edes vittu kastautunut siellä. Niin. Mene. Istut siihen. Perhana me uitiin siellä sentään. Niin. Me käytiin uimassa siellä. Istut nyt siihen. No. Mene vittu. Istu perkele. Ei tästä tuu mitään. Tulee sinne. Mene nyt, niinku mies. No mene, sä oot jo ollut siellä. Vittu puoleksi minuutiksi siihen. No niin, mene. Nyt istut siihen. Kaula asti. Uit pienen lenkin siinä. Mekin uitiin. Ja sä hävisit vedoja. Ei perhana. Hei, oikeesti. Tungetko se pää sinne hevosen perseeseen? Mieluummin. Ei vittu. Jari hyväksyttävä suoritus. No ei todellakaan. Ei todellakaan. Käyt nyt vittu ees uimassa tossa keskellä ja tuut takas. No ei vittu. Käyt nyt siinä vittu. No me itse saatana. Me oltiin siellä. Me oltiin ja ilman mitään vetoa siellä. No istut nyt kunnolla siihen. No niin, menet sinne. Niin totta nopeasti. Mene. Sinne niin nyt. Ei vittu, ei tästä tuu mitään. Tuleehan. Ei kato, Jari voi noin puolimiehen jättää. Veto on veto. Niin. Vittu olisi laittaa kun nyrkkeilyhanska tohon keppiin kiinni, silloin sun törkkiä. Saatana. Tuossa pitänyt ottaa se muovikuula asenne. Ai. Joku nyrkkeilyhanska tohon. No vittu, ui nyt joku. Istut hetkeksi siihen, puoleksi minuutiksi. Ei pysty. No Puoli pyst. minuuttia, no vittu Ei varmana pysty vittu, mä oon vittu ollut jo tässäkin Puoli minuuttia. Tunneis varpaita. Puoli minuuttia. Sä et oo vielä seisonut 2,5 minuuttia siinä. No en oo, ja tää pitäis 5 No mulla on minuuttia. kello Haista täynnä. vittu. No nyt istut siihen hetkeksi. Istu hetkeksi. Ei sit pysty. Pystyy. No niin, nyt oot siinä. Harteet Oot siinä. hartiat sinne alapuolelle. Alaspäin vielä. Kyllä Jari tästä vielä jotenkin saadaan hyväksyttävä suoritus. Nyt oot vaan siinä. Vähän alaspäin vielä. Olkapäät sinne alapuolelle. Ja kädet Kaula asti, satu kun mä tiseihin asti. Kädet polviin. Ei vittu, ei pysty. Ei tule vielä sieltä. Sä et oo vittu edes seisonut vielä 5 minuuttia siellä. Tää videokuvakaan ei ollut päällä 5 minuuttia. Osuuko katkarapu? Mietin kun tää on YouTubessa ja me ollaan menty ilman vetoja uimaan. Mies ei edes tukkaa kastele. Rasvanen Lindholm. Noniin, istu.
Istu vielä. No vedät ne olkapäät sinne vedenpinnan alapuolelle. Kasta edes pään vittu. Käy Vittu kun alkaa tulee höyryä suusta, kun tos vittu on. Totta kai tulee, se on kylmää vettä. Istu nyt hetken. Nyt mä vittu tuun Et tule vielä. No niin meni. Jari, et on vielä ollut. Nyt on 4 minuuttia 5. Ei ole hyväksyttävä suoritus vielä. No ei muka mielestä. Ei oo, saatana, ei pysty. Nyt menet sinne vielä. Mene. Vittu mä lähes koopteri orin. Ei ole hyväksyttävä vielä. No ei oo. Ei todellakaan. Jari. Että ei nyt tippus mun pakka peiliin. Ei oo. Ei Ei ole oo. hyväksyttävä. Joo Jari, toi ei ole hyväksyttävä suoritus. No vittu me itse saa. Me oltiin siellä viimeksi. Ei me vieläkään vai. Sä oot ollut kaulaan asti kertaakas siellä vielä. Olihan. Et ollut. Olihan. No viimeksi kun tönäsit mut vittu se kepinkäinen vittu on. No siinä vähän kastaa. Ja sitä aikaa. Haistakaa vittu. Ei se, kyllä se aika nössö on. Nyt meni vissiin täyteen toinen puhelin. Kyllä se aika nysmää on, täytyy sanoa. Kyllä. Mä muistin. Saatana. Joo ei vittu mikä mies. Haistakaa vittu. Nyt on vasta 6 minuuttia täynnä. Enkä mä edes laittanut tota. No ei mitäs minuutti on rannalla. Saatana. Oota. Oota siinä aika 2 kauan. minuuttia yli. Oi. Jari, mites tää korvataan nyt tää? Kyllä se joku lätäri pitää olla tai joku tällainen. Tai sit käyt hevosta vähän kutisselemassa. Häh? Kummaltakin yksi lätäri, niin. Ei kai me lätäreitä. Joku heppajuttu. Käydään sit hevosta. Pää auki muuta. Tunget käden sen hevosen perseeseen ja jalkataan. Se on siinä. Tosta se on kepi omaa perseeseen. Pakko. Ei vittu. Ei vittu, kyllä sä oot aika neiti vittu. On kyllä. Kyllä toi ois. No mä olin siellä jo. Ai olit vittu. Niin. Kävit pulahtaa tois rantaa. Oh, vittu seisais minuutti tos nilkku. No niin, kyllä nyt vittu jalkojen kanssa pystyy. Sä et käynyt vittu. Mulla oli tukka märkänä ja mä uin tuolla. Sä et edes Niin. Sä et edes uin. vittu pyörä siinä tossa puolessa välissä käyt tota. No niin, nyt alkaa olla niinku. Käyt siinä pyörässä. No ei me sitä. Kepin. Käyt uimassa tossa keskellä ja tuut takas. Niin. Osaatko sä muuten uida? Osaatko sä uida? Osaas. Nää tätä keppiä sinne ota. No niin. No niin. Nyt alkoi niinku. Nyt alkoi tapahtua. Jumala. Vähän eteenpäin vielä. Ei. Nyt sukellat siitä. Onko se kunnossa? No niin. Ja tosta saatiin ainakin puolet pois saatiin siitä 5 minuutista olla. Joo. On se aika kylmä. Kyllä se on vittu, se on kylmä. Tekee hyvää vaan. Kyllä mä huomaan, on se aika kylmä. Näytä piliä. Näin.